Tässä videossa suuntaamme syrjäiselle tuliperäiselle saarelle etsimään yhtä harvinaisimmista meren olennoista. Jättimäinen sateenkaarihummeri piilottelee terävien kivien ja vaarallisten vesien alla. Tämä vaikeasti tavoitettava olento on sellainen, jonka useimmat ihmiset eivät koskaan näe elämänsä aikana. Ja tänään riskeeraamme kaiken löytääksemme sen. No niin kaverit, nyt on ensimmäinen päivä ja tiedättehän, tämän tehtävän tavoitteena on löytää jättimäinen sateenkaarihummeri. Tämän haasteen aikana meidän täytyy silti pyydystää ruokaa pysyäksemme hengissä täällä ja meillä on muutama asia, jotka auttavat meitä. Ensinnäkin meillä on luotettava viidakkoveitsi. Tämä auttaa meitä leikkaamaan eläimiä auki. Meillä on myös tämä harppuuna. Se on ihan mieletön. Katsokaa sen värejä. Siinä on käytännössä valashain kuviointi. Tässä on meidän räpylät. Meillä on myös maski. Ja kaveri, tämän repun sisällä minulla on muutama salainen esine, joita voimme käyttää seuraavien päivien aikana. Jos onnistumme löytämään yhden näistä jättimäisistä sateenkaarihummereista, näytän teille täältä jotain, mikä tulee olemaan aivan mieletöntä. Aloitetaan tämän rannikon tutkiminen. Pidetään peukkuja, että löydämme yhden näistä jättiläiseläimistä seuraavien päivien aikana. Selvä kapteeni, mennään! Katsokaa, näette tuolla kaiken tuon väreilevän veden. Se on itse asiassa syöttikaloja. Aiomme sukeltaa näitä rannikon reunoja pitkin. Katsokaa miten hullua tämä on, kaverit. Tämä on vuoren huippu. Ja se vain putoaa tähän syvään jyrkänteeseen juuri nyt. Toivottavasti tästä aloitamme koko tämän rannikon matkalta ja katsomme, löydämmekö yhden näistä jättimäisistä sateenkaarihummereista. Nyt minulla ei ole täällä apua löytääkseni yhtä näistä jättimäisistä sateenkaarihummereista, eikä minulla ole ruokaa. Joten kunnes löydän yhden näistä hirviöistä, minun täytyy käytännössä selviytyä vain sillä, mitä pystyn itse pyydystämään. Kaverit, tästä tulee hurja haaste. Aloitamme tältä hullulta reunalta tässä. Hypätään suoraan veteen, aletaan uida pitkin rantaa ja katsotaan mitä löydämme.
No niin, kaverit, tulimme juuri sukellukselta ja siellä oli aivan hullua. Luulen, että se oli kirkkainta vettä, missä olen koskaan elämässäni sukeltanut. Meillä oli outoja eläimiä, jotka tulivat lähelle, ja meillä oli vaikeuksia, kaverit. Tiedättehän, tämän haasteen tarkoitus on jahdata jättimäistä sateenkaarihummeria. Lopuksi, kaverit, löysin jotain, mikä antaa minulle hyvän vihjeen. Löysin vanhan hummerin kuoren, kaverit, matalasta vedestä, mikä tarkoittaa, että hummerit ovat selvästi siirtyneet syvästä vedestä matalampaan. Ja juuri sinne aiomme suunnata huomenna, kaverit, mutta tänään meillä kävi tuuri. Saimme jonkinlaisia eläimiä. Katsokaa tämän otuksen värejä. Tämä on varmasti yksi uskomattomimmista eläimistä koko planeetalla. Sitä kutsutaan maalatuksi sweetlipiksi, koska sen kyljissä on kuin siveltimen vetoja. Ja sen suun sisäpuoli on itse asiassa kirkkaan punainen. Ne ovat täällä saarilla melkein peruskauraa ja itse asiassa todella hyviä nuotiolla paistettuna. Tätä kutsutaan täällä jackfishiksi, kaverit, tai eräänlaiseksi kirurgikalaksi. Ja ne ovat käytännössä näiden saarten perusruokaa. Todella runsaslukuisia ja uskomattoman maukkaita. Niillä on sitkeä ulkoiho ja ne ovat melkein kauttaaltaan terävien sahalaitaisten piikkien peitossa. Aivan uskomaton eläin. Vaikka saimmekin nämä kaksi kaunista kalaa, tämä ei ole se jättiläishummeri, jota tarvitsimme. Meillä on kuitenkin hyvä merkki siitä, että ne saattavat piileskellä matalassa, kirkkaassa vedessä. Mutta tämä on ruokaa ensimmäiselle päivälle. Aiomme sytyttää nuotion tälle rannalle ja laittaa nämä kypsymään. Tehdään tämä alkukantaisella tavalla muutaman saarenpojan kanssa ja olen tästä todella innoissani. Mennään! Meillä on tässä kaksi erilaista kalaa. Myös tapa, jolla aiomme valmistaa ne, on täysin erilainen. Tämä kala tässä on sweet lip. Aiomme poistaa tästä suomut ja repiä sisälmykset ulos.
Tämä tässä on itse asiassa nimeltään nahkakala, koska sillä on nahkamainen ulkoiho. Todella outoa, joten emme aio poistaa tämän nahkaa. Voimme kuoria sen suoraan pois, kun olemme kypsentäneet sen. Aiomme vain repiä sisälmykset nopeasti ulos. Kaikki sisälmykset pois, emme halua niitä. Meillä on kaunis kalamme, meillä on kapteeni JR tässä ja hän on itse asiassa paikallinen näillä saarilla ja aiot näyttää meille todella hienon tavan valmistaa tämä kala, eikö niin? Kyllä, joten aiot opastaa minut tässä, veli. Tee tikku. Joo. Tee siitä oikein terävä ja laita tikku kalaan. Olemme käytännössä vain pujottaneet tämän kalan suoraan tikkuun. Hän on poistanut kaiken kuoren sen pinnasta. Meillä on iso kasa puita, meillä on paljon sytykkeitä alla. Aiomme saada tämän syttymään. Laitamme kalan sivuun ja odotamme, että tämä palaa vähän alemmas ja sitten se on valmis tulelle, kulta. Se kypsyy, kaveri. Se kypsyy! Hei kaikki, menkää kommentteihin ja laittakaa se kypsyy. Meillä on kala valmiina ensimmäiselle päivälle ja huomenna meidän täytyy etsiä jättihummeri. Kyllä. Veli, mitä me tehdään tämän kalan kanssa tässä? Otetaan ensin nahka pois ja laitetaan se tuleen, että saadaan kaikki nahka pois. Tämän kalan nahka on todella kova ulkopuolelta, joten me poltamme sen ja sitten voimme kuoria sen pois melkein kuin ulkokuoren, vai mitä? Joo, okei, laitetaan se tuleen, veli. Ja kun se kypsyy näin, kaverit, se avautuu ja näette kaikki lihakset, jotka alkavat kypsyä sisällä. Eli me annamme nyt suoraa lämpöä tälle ja hän on repinyt nahan pois tältä puolelta ja mitä aiomme tehdä on täsmälleen sama toiselle puolelle, joten näet, että kala ei ole vielä kypsä, mutta hän tarttui siihen ja voi käytännössä vain kuoria nahan pois, noin vain. Se on kuin iso lautasellinen lihaa, jonka aion syödä. Ja Jay, kuinka kauan näiden kypsentäminen kestää? 30 minuuttia. Meillä menee noin 20-30 minuuttia ja sitten ne ovat valmiita. Ja voimme käännellä näitä hitaasti, eikö niin? Joo, kyllä. Tänään oli todella rankkaa, mutta ainakin JR johdatti minut jonkinlaisen kalan jäljille, kaverit. Meillä on kala tulilla, mutta tiedäthän, veli, me etsimme jättimäistä sateenkaarihummeria. Mistä voimme mennä pyytämään tätä eläintä? Okei, huomenna etsimme hyviä paikkoja. Missä se on? Jossain matalassa vedessä. Matalassa vedessä tämä on sellainen, että nostetaan hummeri ison kiven alta. Iso kivi. Okei, eli meidän täytyy mennä sinne, missä on matalaa vettä, missä on isoja kiviä, eikä liian kovaa virtausta, koska tänään virtaus oli liian voimakas. Joo, kyllä. Tänään on se päivä. Joten olemme selvittäneet vihjeet, kaverit, missä nämä eläimet tulevat piileskelemään. Me aiomme syödä tämä ateria, veli. Ja sitten huomenna aamulla lähdemme taas etsimään jättiläishummeria, ja toivottavasti saamme yhden näistä otuksista. Olemme paistaneet kalaamme viimeiset 15-20 minuuttia, kaverit. Katsokaa sitä nyt. Otamme sen pois. Aiomme tarjoilla sen tässä. Wow! Hyvää työtä, veli. Meillä on ollut uskomaton päivä täällä saarilla. Tätä varten tätä tehdään, kaverit. Emme ole vielä saaneet sitä jättimäistä sateenkaarihummeria, jonka halusimme, mutta saimme tämän upean aterian. Ja on oikein, että minä ja kapteeni jaamme tämän aterian. Veli, kummasta näistä kaloista luulet pitäväsi enemmän? Tämä. Hyvä on, kokeillaan sitä ja katsotaan pidätkö siitä enemmän, mutta tämä on makea huuli, kaverit. Kuorimme tämän kalan nahan pois. Tykkäätkö syödä nahkaa? Rapeana. Kuin rapeaa nahkaa. Joo, no niin, kokeillaanpa. Mennään! Täydellistä. Hyvä. Ei hyvä, joo. Okei, minkä arvosanan annat tälle 10? 10, 8. Okei, tälle annamme 80. Hyvä, mennään sitten sun suosikkiin eli nahkakalalle. Tämän liha on niin valkoista, katsokaa tuota. Se on tosi valkoista. Joo, siistiä. No niin, kippis. Mies, tuo on jumalaisen hyvää. Hei, sen liha on tosi pehmeää, se on mukavan mureaa, siinä ei ole mitään ikävää makua, se on vain todella herkullista. Ja nyt käydään tämän kimppuun. Annan tälle täyden 10, veli. Luulen, että tämä on yksi parhaista kaloista, joita olen koskaan syönyt. Tämä paikallinen tyyli, miten hän kuori sen, se on upea. Meidän täytyy hakea tämä hummeri huomenna. Joo, nähdään aikaisin huomenna aamulla ja me saadaan tämä iso kaveri. Nähdään silloin.
Hyvää huomenta teille! Ja tänään me jahdataan jättihummeria toista päivää. Ollaan juuri laskeuduttu rannikon mangrove-metsään ja ollaan valmiita varustautumaan kaverit lähtemään huimaan jahtiin. Juuri takanani tämä ekosysteemi on täynnä elämää. Se on käytännössä kasvualue pienille kaloille, syöttikaloille ja kaikelle, jotta ne voivat kasvaa vahvoiksi ennen kuin ne lopulta siirtyvät syvälle siniseen mereen. Joten sinne me mennään jahtaamaan kaverit. Kuka tietää, mitä tullaan löytämään näistä mangrove-metsistä, mutta olen todella innoissani tästä päivästä. Ja te tiedätte, että me etsitään sitä jättimäistä hummeria. Tai kuollaan yrittäessä. Hei kaverit, sade alkaa tulla alas, mutta se oli todella hyvä merkki. Näittehän kun ryömittiin noiden mangrove-metsien läpi, siellä oli ihan hullua ja löydettiin hyvä pala sitä hummeria. Kaverit, mitä ajattelen nyt on se, että näitte, ettei siellä ollut kovin paljon kiviä, se oli enimmäkseen hiekkaa, joten mennään vähän kauemmas rannikon riutalle. Ja uskon, että se on paras paikka. Etsitään niitä isoja kiviä, niin kuin kapteeni sanoi eilen, että voidaan ehkä löytää joku niistä jättimäisistä sateenkaarihummereista, ja aion napata sen jättiläisen. Se tulee tapahtumaan, kaverit, olen innoissani siitä. Suunnataan seuraavaan paikkaan. Metsästys jatkuu. No niin kaverit, aurinko on vihdoin tullut esiin ja nyt tuntuu, että on täydellinen hetki. Ollaan etsitty tuntikausia tätä jättimäistä sateenkaarihummeria ja minusta tuntuu, että kaikki kääntyy nyt eduksemme. Tiedättehän, kun otetaan tämä pikapiristys, se antaa meille energiaa, uutta elämää ja toivottavasti löydetään yksi näistä jättiläiseläimistä. Vedetään se huiviin kaverit, pikapiristys tulossa, mennään! Me saadaan se jättimäinen sateenkaarihummeri. Me nauhoitetaan. Mennään.
Kaverit, me tehtiin se, yes! Okei, mä saan tän veneeseen, tää on ihan mieletön. Jee! Me tehtiin se! Hiljaa nyt kaverit, katsokaa tätä! Tämä on jättimäinen maalattu hummeri. Tämä on uskomaton, se on täysin sateenkaaren värinen kaverit, ja se johtuu siitä, että sen kuuluu sulautua kauniiseen koralliriuttaan. Missä? Pois minun ahvenestani, bro. Tuo tuntosarvi on niin pitkä, sillä on kirjaimellisesti sarvet, ne ovat sen kasvoissa tuossa. Niillä on tämä ulkoinen suojakerros, joka käytännössä suojaa niitä saalistajilta. Niillä on nämä jalat tässä, kaverit, joita ne käyttävät ryömiäkseen merenpohjaa pitkin ja tarttuakseen asioihin. Jos laitan käteni lähelle ja katsot tätä, se yrittää tarttua käteeni. Jokaisessa näistä pienistä jaloista on itse asiassa paljon pieniä karvoja ja harjaksia. Ne auttavat sitä aistimaan värähtelyjä ja tunnistamaan saaliin ja kaikkea sellaista. Ja ne ovat täynnä lihaa. Yksi maailman herkullisimmista eläimistä, ja rehellisesti sanottuna en malta odottaa, että pääsen maistelemaan tätä. Jättimäinen sateenkaarihummeri. Meillä on se, kaverit. Jee! Nyt kaverit, haluan näyttää teille jotain tästä eläimestä. Kun nappasin sen veden alta, kuulitte varmaan äänen. Se ääni, jonka se piti, johtuu siitä, että sen tuntosarvet tuossa hankautuvat sen kasvoja vasten. Se on oudointa, mitä olen koskaan nähnyt. Ja se saa sen kuulostamaan siltä, kuin se murisisi veden alla ja yrittäisi päästä karkuun. Ne käyttävät tätä isoa pyrstöä täällä, joka on täynnä lihasta, potkaistakseen taaksepäin. Ja juuri näin ne itse asiassa liikkuvat vedessä, ne liikkuvat takaperin, kaverit, ja se johtuu siitä, että ne käyttävät silmiään tuossa. Ne haluavat olla kasvot kohti saalistajaa. Ja nämä jutut, kaverit, ovat todella harvinaisia ja herkullisia. En malta odottaa, että saan tämän tulen päälle. Näittehän eilen, että meillä oli vain muutama pieni kala, ja tänään saimme jättimäisen sateenkaarihummerin. Mennään keräämään polttopuita ja laitetaan tämä kypsymään BJ:lle. Tässä on iso kasa sytykepuuta valmiina. Otetaan mukaan vähän isompia puita, heitetään nämä vain sivuun. Me aiomme halkaista tämän ja siivota sen, kaverit. Näytämme teille, miten aiomme tehdä sen. Sanoin teille, että minulla oli jotain salaista repussa, ja se johtuu siitä, että aiomme käyttää tätä ananasta täältä saarelta ja grillata sen tämän hummerin kanssa. Tästä tulee yksi hulluimmista resepteistä ikinä. Leikkaan vain suoraan alas. Kyllä, ulkopuolelta. Voi hyvänen aika, katso kuinka mehukalta tuo näyttää. Meillä on kaunis ananas, jonka juuri pilkoimme. Se tulee olemaan todella mehukas tulen päällä. Sitten siivoamme jättiläishummerimme. Käännetään se selälleen näin, kaverit. Sitten halkaistaan se suoraan keskeltä. Katsokaa. Yksi viilto, juuri näin. Täällä saarilla hummerin palasia lentää ympäriinsä, kaverit. En pysty edes puhumaan. Olen niin innoissani tästä. Ja tämä on se hetki, jota olemme kaikki odottaneet. Hyvänen aika. Nyt kaikki tuo on vain kaunista lihaa ja rapuvoita. Olemme valmiita laittamaan tämän suoraan tulelle upean ananaksemmekin kanssa. Katsokaa, miten uskomattomalta tuo näyttää. Hyvä, tuli on syttynyt. Kaikki, käykää kirjoittamassa se kommentteihin. Siellä käy nyt kuumana. Meidän täytyy saada tämä kunnolla roihahtamaan. Ja kun se on valmis, laitamme hummerin päälle. Laitetaan se suoraan päälle. Meidän täytyy tehdä jonkinlainen teline, jota voimme käyttää hummerin kanssa, pojat. Joten laitamme tämän tuen päälle, laitetaan yksi juuri näin. Otetaan toinen pala bambua.
Juuri näin. Nyt tuo hummeri tuossa kypsyy omassa kuoressaan, kaverit, säilyttäen kaiken sen upean kosteuden ja kaiken lihan, joka kypsyy hitaasti tulen päällä. Teroita vain tämän kepin tässä. Työnnän sen tästä läpi koko matkan, juuri näin. Tämä näyttää hullulta. Näette, että se alkaa jo vaihtaa väriä. Siitä tietää, että se alkaa kypsyä. Ja kaikki mehut siellä sisällä alkavat kuplia. Olemme jaadanneet tätä eläintä hullun monta tuntia viime päivien aikana. Ja me teimme sen, mies. Meillä on yksi eksoottisimmista, maukkaimmista ja kauneimmista eläimistä nyt kypsymässä. En malta odottaa, että pääsen maistamaan tätä. En ole koskaan ennen syönyt sitä ananaksen kanssa. Tämä on ihan uusi resepti. Katsotaanpa miten käy. Tämä on selvästi jättiläinen, joten käännetään se nopeasti ympäri, jolloin lihapuolelle tulee mukava hiillospinta. Sitten sen pitäisi olla melkein valmis. Se on kuuma, käännä se ympäri. Hyvänen aika. Näet, että se alkaa nyt vaihtaa väriä. Käännetään myös ananasta hieman, siihen alkaa tulla kuorta. Käännetään sitä vähän, sen pitäisi olla hyvä. Meillä on hummeri, etsitään hyvä paikka laittaa se. Näyttää hullulta. Aion vain laittaa tämän tähän. No niin, kaverit, meillä on jättimäinen hummeri suoraan edessämme ja tämä kauniisti grillattu ananas liekillä grillattu täydelliseksi. Otetaan tästä iso pala hummeria. Kaverit, tämä pyrstöliha on uskomatonta. Katsokaa tätä, se vain ponnahtaa suoraan ulos. Katsokaa tuota pyrstelihaa tuossa. Vähän hummeria pistetään suuhun. Tuo on niin hyvää kuin elämä voi koskaan olla. Woohoo! Tämä on ollut yksi hurja haaste. On ollut mahtavaa, että olette mukana ja me todellakin teimme sen. Meillä on lisää videoita tässä. Ja nähdään seuraavalla Wade Papenfuss Offshore Tales videolla. Nähdään silloin, kaverit. Woo!